Ladies and gentlemen, hyvät kilpparit ja hippopotamukset, kummit ja mummit ja faija, jos kattelet sieltä pilven päältä tätä sekoilua. Koska meidän ryhmän aivot... Bentley ryyppäsi viime yönä aivonsa pihalle, niin minä ylpeänä otan ohjat ja pidän elämäni ensimmäisen presentaation. On niin ylpeä susta, Sly. Thanks, bro. Faijaskin on selkeästi koalko 100 onnenkyyneliä. Bentley oli suunnitellut dioissaan jotain laimeita riikinkukkopatsaan kaatojuttuja, mutta mä kelasin, että nyt kun täällä Pariisissa ollaan, niin käydään kaatamassa samalla koko Eiffelin torni. Mitä aktuaalista vittua nyt taas? Ootappas nyt hetki, kun mä perustelen. Ja en haluis lesoa, mut ootko nähnyt Bentleyn esityksessä näin törkeitä siirtymiä? Niinku Me tarvitaan sitä väärennysmassia niin kuin ASAP, ja kuulin, että Dimitri lois 15 tonnia massia sen laivassa säästössä. Rahalle on kyllä selkeästi tarvetta, kun näin mä piratoit ton vitun emojinkin internetistä. Ajattelin, että kaadetaan torni ja aiheutetaan sellainen hyökyaalto, että Dimitri joutuu tulee väkisin ulos sen paatista. Tää oot Sale paskin suunnitelma, mistä on ikinä kuullut. Ideana ois, että otetaan hirveät vauhdit huoltoautolla hyppyristä ja kaadetaan se torni sillä koukulla. Huoltoautolla. Sä olet Sly Nero! Tää on Sale älykkäin ja paras suunnitelma ikinä! Kiitoksia. Ootko jo valmis lähtöön? Todellakin! Siigaa muuta kuin ostin meille tällaiset törkeät darrapäivän lasit marketista, ettei ala häikimään. Noita en kyllä oo laittamassa päähän. No hyvää keikkapäivää sitten, meitsi menee takas nukkumaan. Kyllähän meidän pitää pari kiekkaa toririnkiin heittää eka ihan periaatteesta. Niinpä tietysti. Apparin puolelta on sit kauhukahva irti. Wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, and you know you have to go. Nyppy keskeltä. Risteys vasen Mitä tiukka. hittoa sä nyt aloit vesoomaan? Ahdas lopussa. Turpa kiinni! 50. Siinä on sulle vittu hyppy keskeltä! Pistä navigaattorin tulille, kun en ymmärrä tollasta. Käänny oikealle. Onks vielä herralle oikean ja vasemman eroa opetettu? Sun autossa ei vissiin peruutusvaihetta oo, kun tolleen hätäile. Älä aja sen päältä. Tää on lasten peli. 18. On kyllä päheet maisemat täällä ylhäällä. On kyllä kieltämättä, mut pitäisikö meidän alkaa toimia? Chillaa nyt vähän ja tunne tää tyyneys ja rauha. Tässä sitä ihminen tuntee elävänsä. En kyllä tunne eläväni ainakaan ihan hirveän pitkään, kun näyttää siltä, ettei vauhti riitä tasaiselle asti. Ollaapas sitä nyt hermona. Ammutaan se koukku sitten. Se ei muuten toimi. Ei vittu mörri. Mähän sanoin, että... Älä tuu siihen droppaa mun tunnelmaa. Ois pitänyt arvata, että taas ei voi luottaa. Mikä Eidistä juttua jankuttaa? Nyt mulle riitti. Meikäläinen droppaa itteni ulos tästä rotiskosta. Ei varmaan Rovan peräkään ottais noin hätäilevää apukuskia sen tiimiin. Ainakin nyt täällä on rauhallista. No eipä ollutkaan, mutta ei se mitään. Kyllä näistä aina selvitään. Onkohan meillä turvatalossa vielä ruokaa? Ja viimeksi kun kattelin, niin täällä Pariisissa ei ollut kyllä tällaisia pilviä. Sinne meni hyvä auto. Tän keikan jälkeen mä kyllä jään vittu eläkkeelle. Riittää jo se egoilu. Oot nyt tasoittanut puolkylää jo tolla öyhöttämisellä. Mitähän sitä nauttii, kun ei ihan joka päivä pääse olemaan näin iso. Voitko lopettaa ton titanianen larppaamisen, kun ei saa mitään selvää? Se kuulosti vaan siistiltä. Aloin täs kelaamaan, että jos oisit transformannut pizza kädessä, niin oiskohan siitä tullut jättipizza. Oot varmaan ainoa ihminen maassa, joka edes kelaa mitään tollasta.
Miten muuten Broidi ei ottanut yhtään damagea tosta mun huudosta? Jos et oo vielä huomannut, niin mulla on aika kova plot armor näissä peleissä. Huutista, meil salee samat. Anyways, pitäisikö sitä jatkaa hommia? Äläs nyt hötkyile, kun kaikista siistein osuus on vielä edessä. Ja mitäs toi nyt muka meinaa? Shinzo Sasage jo! Please no. Selkä on kyllä kipeä. Missä hitossa mä oon? Näenkö mä näkyjä vai onks Bentley hereillä? Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Siis mä näin unta, että Möri muuttui Titaniksi ja kaato Eiffelin tornin. Pitäisikö sun Bentley pikkasen rajoittaa sitä animen kattomista? Annan sulle kohta potkut tästä koplasta. Ok, bro. Herra Darreläin saa silmät auki ja alkaa heti pomottelee niitä, jotka täällä on raatanut kaikki työt. Okei, sori. Haluatteko te kertoa, miksi täällä on nuotio keskellä lattiaa? Hyvää iltaa. Bentley, sun video olisi seuraavaksi. Tänään vittu lähtee! Mikä täällä on meininki? Bentleyn ilta on lähtenyt aika vauhdikkaalla jalalla liikkeelle. Ihan päätöntä menoa ollut siitä asti, kun se kaatui rappusissa. Mistä lähtien meno täällä on ollut kuin Mario Kartissa? Mitä vittua Bentley nyt taas? Menehän Slain luo takas sekoilee. Bentleyäkö pitäisi kuvailla 3 sanalla? No, ärsyttävä, raskas ja ärsyttävä. Millainen sun työpäivä oli tänään? Oli aika tapahtumarikas, kun jouduttiin seuraamaan pari epäilyttävää. Mä huudan sulle! Hei, kuuntele nyt mua! Onks toi taas se hiton kilppari? Mä olen täällä! Kettu ei käynyt kolossa, mut kettu lähti kyllä kotikoloonsa ton sirkuksen jälkeen. Tiedätteks? Niinku Fox, Carmelita. Hyvä kun tulit nopee. Tätä ei kyllä vittu uskois, jos ei omin silmin näkis. Mitähän nyt taas? Mä en ees enää kysy. On se kumma, kun Bentley ei käy ikinä lenkillä, mut sit 1000 päissään voi kyllä juoksennella vaikka diskopallon päällä. Mitenhän se ees pääsi tonne? Enemmänkin miten se pääsee sieltä alas. No sehän ratkes sillä. Siinä videossa riitti kyllä vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Mitä mietteitä jäi videosta? Ei kyllä kovin painokelpoista kamaa oo. Puoliakaan en muista noista ja Salenoi on vaan editoitu näyttämään aidolta. Minkälaiset rajat sulla on alkoholin käytön kanssa? DNA-rajat on 5G! Vitsailetko sä alkoholismilla? En mä. Vai oletko sä itse alkoholisti? Itehän sä painostit. Sly Kuronen ei istu siellä puolen iltanuotiota. Aamupala on päivän tärkein ateria ja sä skippasit senkin. Haluatko sä miljonääriksi? Onko sulla muuten edes liittymäasiat kunnossa? Mun liittymälasku meni just ulosottoon. Nyt tästä tuli liian synkkää. Mä olen tosi pahoillani. En halua itkeä kolo kansan edessä. Minne tää lähetys menee? No sun onnekseks tää osa lähetyksestä menee vaan YouTubeen ja ne TikTok-scrollailijat tuskin löytää tänne asti. Okei, no hyvä. Muutenkin rasittaa, kun toi editoija tuolla nurkassa pakottaa meitä lastenpelihahmoja aina joko kiroilee tai heittää alkoholiaiheisen vitsin TikTokeissa ekan 5 sekunnin sisään, kun muuten ei kuulemma videot lähde nousuun. No tohon mä en lähde vaikka maksettais. Asiaan! Okei. Mulla on sulle vielä toinen video. Taitaa olla väärä video, mut siikaa mitkä muussit Dimitrillä. Holy shit, unohin kokonaan, että kuvasin tän. Meni kyllä nyt dramaattinen fiilis kokonaan tästä pois. Näytä uudestaan! Kyllähän nyt noin törkeät movesit pitää 2 kertaa Hei, ihan oikeesti. Hidastettuna Tohon seuraavaksi! et kyllä enää lähe. Kato Möri vaan ihan omalla ajallas. Vihdoin järjen ääni alkaa puhua. Sulla ei kyllä järjen ääni oo puhunut sitten eilisen aamupäivän. Nyt riittää
riittää tää sekoilu. Sammuttakaa toi nuotio. Haluan kuulla, saitteko te ne väärennysrahat siltä Dimitriltä? Juu, se oli aika helppoa. Miten te ne saitte? Nähtiin se yökerholla. Hei Dimitri, anna rahaa. No miksikäs hitossa? No, jätetään sut vaikka rauhaa, jos annat. Riittääks 10 000 ekee? Meikä mandoliini tinki vähäsen ja nappas 15 tonnia himaa. Nyt puhutaan asiaa. Katsin. Päivä, me soittaa mitä äijät. Vastaan mitä seteleistä, onhan näitä. Mitäs sit seuraavaksi? No, Storyline johdattelee meidät Intiaa, niin salee sinne mennään sit kun ollaan siivottu tää läävä. Voisin käydä tekee pienen kävelylenkin ennen siivoilua, kun Älä tee. No mikä siinä? Ei. Pakko mennä kyllä just pihalle, kun täällä on niin kuuma, ettei järki pysy päässä. Joo, eipä vissiin tarvinnut kävelemään mennä.